Hellurei, täällä ollaan. Iida on täällä teidän kanssanne pelaamassa puolisen tuntia rantapalloa. Mä leikkisin täällä äsken rekkaa, mulla on näin iso rekka, mulla on näin iso ratti. Mut ei toi pallopoika ei niinku taju, että se oli mun mielestä hauskaa ajella täällä näin ympäriinsä rekkan kanssa, mut siis mä ajoin ojaan leikisti. Hei, lähettäkää mulle muuten viestiä. Mä ihan siis unohdan kaikki oleelliset asiat. Eli te voitte lähettää mulle viestiin numero 17110. Viestin hinta on 99 senttiä ja se näkyy tossa ruudussa sitten ja toivon mukaan mäkin näen sen ja pystyn sen ehkä lukemaan, jos pääni toimii. Täältä löytyy näitä koordinaatteja, että te voitte lähetellä palloja, aivan kuten tossa nyt. Sieltä tuli ensimmäinen D3. Noin. Ja näin hienosti sitten otan koppeja. Ja jos te haluatte olla tosi ilkeitä mua kohtaan, niin pistäkää mut pyörittämään tota hula-hula-vannetta. Mut se ei oo mitenkään suositeltavaa, koska mä oon siinä tosi huono. Mut voitte lähettää myös viestin hula-hula ja se on se ihan sama se viestin hinta, eli se 99 senttiä. Ja täällä ollaan taas auringon paisteessa meidän omassa Missäs mä voisin olla tänään? Mä voisin olla vaikka jossain Ranskassa tänään, koska niin. Mä tulin tänään Tampereelta tänne Ranskaan. Hula 5. No niin mä sanon, älkää olko mua niinku ilkeitä mua kohtaan. Ei ikinä saisi sanoa tolleen, koska sitten vaan yllytte siellä niin. Toi meidän pallopoika rupesi jotain